Jim Slaterille. Slater on Pouso, joka olisi erinomaisesti tullut Ranskaa vastaan ja häkkiin menee. Cam Ward katselee ihmeissään, kun Slater napauttaa 1-0. Ainoastaan 1:10 ennättää peli käydä. Ja jos jostain on tietysti puhuttu taas, vaikka yksi ottelu on vasta takana, niin se asia on ollut Kanadan maalivahtipeli. Ja nyt sitten nähdään, että millä tavalla se lähtee tästä turnauksen edetessä liikkeelle. Joka tapauksessa sieltä tulee Jim Slater ja napaus. Yhdysvallat myöskin jyrää, sitten Kyle Pouso, häntä taklaa Sharp hyvin. Ja sitten Duncan Keithin veto ja maalin edessä on loistava paikka. Ja maali siitä tulee. Kyllä se lopulta sinne menee. Vaikka Jimmy Howard on siinä kontusillaan, niin kyllä se vain näin on, että kiekko toimitetaan maaliin. Ja maali on tosiasia, vaikka hetken aikaa näytti siltä, että Howard pystyy tämän tilanteen selvittämään. 6:38 1-1. Maalintekijä John Tavares. Onko Tavares sitten se pelaaja, joka pystyy ratkaisemaan? Sitten tulee Skinnerin laukaus. Ja näin kummallista tämä peli on. Näin kummallista tämä peli on. Yhdysvallat painaa päälle kuin yleinen syyttäjä. Sitten tulee yksi keskialueen pitkä avaus. Tavares tarjoilee Skinnerille ja yhtäkkiä Kanada johtaa ottelua 2-1. Näin se vain on, että kun osataan viimeistellä, niin homma toimii. 27-34 on ottelua pelattu ja erittäin ja Bobby Ryan pitää kiekkoa hallussaan. Keskustassa Pacioretty epäonnistui laukauksessa. Johnsonin laukaus ja menee häkkyyn. Oi. Tuleehan sieltä. Jack Johnson lataa ylivoimalla. 2-2 ja vihdoin ja viimein Yhdysvallat saa sen, minkä se ehdottomasti ansaitsee. Kyllä se on vienyt tätä peliä ja joukkueen kapteeni Jack Johnson lataa kiekon häkkiin, kun 33-54 on peliaikaa käyty. Ja se tulee jälleen hiestävän paikan ja alivoimalla maali on lähellä, maalikulmalla ja sitten pienestä kulmasta sinne surmaa Patrick Roy sulvoo kiekon alivoimalla häkkiin ja täytyy kyllä suoraan sanoa, että vaikka tässä nyt kuinka on tullut Getzlaffia moitittua, niin kyllähän on käsittämättömän surkeaa. Hyökkäyksessä mukana Nugent Hopkins tulee takamiehen paikalle ja komea on puti. Ja kyllä Kanada tekee aika kovalla prosentilla näitä maaleja. Evander Kane on maalin tekijänä ja tällä tavalla kun 9:51 on pelattu, eli 49:51 kokonaispeliaikaa on käytetty, niin Kanada tulee 3-3. Sitten pelaa sinne maalin eteen ja nyt on paikka Thompsonilla. Ja siellä on! Nate Thompson lataa sinne maalia kohti ja kyllä se vain maaliin menee. Meneekö se lopulta Nate Thompsonin mailasta vai mistä se menee, mutta nyt eletään kuumia hetkiä, koska tämä kolmikko kerta kaikkiaan jälleen. Pouso ei pääse kiekkoon, nyt on Pouso uudelleen huolimaton pelaaminen, Duncan Keith ja ai kun koulutetaan Yhdysvaltojen joukkuetta. Kyllä koulutetaan pahalla kädellä. Duncan Keith tulee sieltä ja lataa niin sanotusti vastapalloon ja peli on tasan 4-4. Kyllä käy Yhdysvaltoja sääliksi, ei mahda mitään. Tällaisia karmivia virheitä omalla alueella. Ensin aivan loistavaa peliä. Aivan tuhlaileva voikittaa syöttö, mutta hienosti siellä karvaa Pacioretty kiekon Johnsonille. 10 sekuntia vielä. Johnson tuli ja laukaus ja sinne menee! Ja Yhdysvallat voittaa jatkoajalla ottelun Jack Johnsonin tekemällä maalilla. 2 maalia joukkueen kapteeni tekee tässä ottelussa. Ja näin kun 2 minuuttia 47 sekuntia jatkoaikaa.